Terve taas, ystävät, rakkaat. Mä oon Sokis täällä jälleen, ja... mitä tapahtuu silloin? Jos teitä olisi 4, jotka haluatte pelata yhdessä World of Tanks. No, silloin te teette silleen, että... 2 toisessa platoonissa, 2 toisessa platoonissa ja menette matsiin yhtä aikaa. Minä ja alushousut vastapuolella tottariiksi Yellow Belly. Ja nämä kaikki replayt tulevat siis olemaan juuri kyseinen kombinaatio. Minä ja alushost vastaan Tatrix Yellow Belly plus tietenkin 26 muuta ihmistä siihen päälle. Ja katoin koitin ottaa mielenkiintoisimmat replayt tästä kolmen koplasta. Tietenkään aina se ei onnistu, se riippuu vähän paljonko on pelaajia mukana. Tää pelaaja yhtä aikaa pelissä. Mutta se oli kohtalaisen helppo kuitenkin sillä lailla, että riitti, että me valikoitiin samalla matchmakerilla olevat vaunut. Huom. Samalla matchmakerilla. Elikkä me otettiin, jos me otettiin tiersiska vaunut, niin se tarkoitti, että kenelläkään ei tiersiska laittia. Tai että ei ole mitään tiersiska vaunut, millä on rajoitettu matchmakeria. Niin siten päästiin todennäköisemmin samaan matsiin. Pari kertaa päästiin samalle puolellekin, mutta... tää on vähän... niistä sitten ehkä mahdollista myöhemmin lisää. Ja... minä olen sitten T41:llä, alushost A44:llä, Tatrix Pantherissa ja Yellow Belly T25AT:ssa. Ja no, ensinnäkin... otetaan tässä kohtaa vaikka huomioon se, että tuossa vastatiimissä oli aivan loistava tiimi. Ja otetaan sarkastia vähän mukaan. Ja sitten sen lisäksi oikein hyvä osoitus siitä, että miten paljon tarkkuudella oikeasti on merkitystä, koska Tatrixilla on Panther. Ja ne, jotka ei tiedä, Pantherilla on tarkka tykki. Mutta ei sillä ollut mitään merkitystä tämmössä matsissa. Niin kauan kuin etäisyydet ei ole oikeasti pitkiä, niin mikä on merkitys sillä, että on tarkka tykki? Tärkeimmät ominaisuudet on niin kuin tällä hetkellä ainakin minun mielestä otissa, niin tähtäysaika ja siihen vaikuttavat ominaisuudet, kuten muun muassa se ne piilotettu statsi, että miten paljon tähtäysrinki levahtaa. Kappas, siellä on Tatrixi. Pantherinsa kanssa on missannut juuri 2 laukausta. Ja minä heitin snapshotilla. Ja tää on siis, tällähän on ihan kauhea tää tähtäysaika. Katsokaa miten iso toi tähtäysrinki on. Mikä merkitys tossa oli tarkkuudella? Ei tossa kohtaa ollut tarkkuudella yhtään merkitystä. Siis se on aivan naurettava, että mitenkä voi edes väittää, että tarkkuudella olisi kovinkaan paljon merkitystä pelissä, koska ei tässä ole. Jos matkat on pitkiä, niin joo, silloin. Mutta kun tässä pelissä ei matkat ole pitkiä, hyvin harvoin ne on oikeasti pitkiä. Korkeintaan tyyli Malinomassa. Ja ehkä Lakevillessä välillä, mutta niin kuin ei tämmöisessä kentissä, mitä tässä yleensä on, ei ne etäisyydet ole pitkiä. Tähtäysaika on paljon merkityksellisempi kuin itse varsinainen tarkkuus, koska myönnettäköön tarkkuudet tässä pelissä ei ole hirvittävän niin kuin erikoisia. Ja ja tässäkin. Mihin se ammus hävisi? Mä yritin rämmätä, no ei tietenkään onnistu. Kun tuli alas ja se osuu sitten, mutta mihin se ammus hävisi? Tossa ei ollut tarkkuudella enää mitään tekemistä. Mä olin niin lähellä, ettei sillä pitänyt olla mitään merkitystä. Mutta enemmän se on tähtäysaika. Koska tähtään ja... tää aina kun käänsin tornia, niin siinä mennessä käy vaan huonosti. Näin tähtään.
ennen kuin saan osuman siihen telaan, koska mä haluaisin pitää sen träkättynä ja ai, no tämä on pakko ottaa. Mutta ei voi jättää tuohon. Ja otetaan siellä yksi laukas Fernandi ja tähtään. Ja on varmistanut, että se pysyy träkättynä, siitä saa vähän avustettua vahinkoa. Ja sitten siellä on mutsi. Ja tähtään. Tää ei saisi ketään voinut saisi vertical stabilize, joka olisi tietenkin ihan mukava saada. Ja en valitettavasti ehtinyt siihen, mutta... Ei mene vielä kattoo lopputuloksia, mennään kattoon seuraava replay. Jälleen kerran ollaan siis vastakkain. Minä alushousut IS, minä jälleen T-kolunnille ykkönen. Vastapulla jeloveli tattariheksi jelovellä T-252, tattariheksillä S-652. Ja Assault Erlenbergissä. Ja Vorhaleta eteenpäin. Mä aion tähän katsoa, koska meillä on ensinnäkin nyt jo tässä kohtaa Skorpion hyvällä paikalla. Se olisi siis potannut, jos vihollinen olisi tänne pyrkimässä, joten mä käytän hyödyksi tätä mun liikkuvuutta ja otan itse täältä todella aggressiivisen sijainnin, joka ei todennäköisesti olisi hirveän hyvä sijainti, jos olisi artia. Ja me ollaan siis kaikki muuten samalla Discord-kanavalla tällä hetkellä, eli me ollaan puheyhteydessä koko ajan keskenämme. Me aletaan sontaa keskenämme ja näin. Mutta tässäpä ollaan... Mä oon hyvinkin aggressiivisessa etulinjan paikassa. Heitti sen laukauksen tuohon suoraan sen telaan. Alushousut kimpos keskeltä sitä peltiä. Mutta T-kolonille valitettavasti osuu alushousuun. No, jätetään mielikuva ilmaan. Tuleeko T-kolonille on uudestaan? Ei taita tulla. Ouch. Tän pensasäiliöt on edessä ja myös ammurakkeja. Täällä tuntuu olevan kaikki edessä, paitsi moottori. Mutta no, päästiin tekemään vähän vahinkoa jotenkin. Yes. Mutta nää kaikki täällä on mun spottaamia. Jokainen juo ihan hirveen mukava niinku sen avustettu vahingon osalta, mitä sitä saamaan. Ja se on tuttu nimi. Sillä on tuttu nimi. En pysty valitettavasti ampumaan, mutta hei, minun spottaava kyllä. Mitä mä sanon tehdä? Indian Panzer, sillä on tattariheksi. No niin, ne on kaikki tällä puolella. Tilanne on 0-3. Mä en itse pääse tässä tekemään hirveästi mitään, alushousut ei pääse tekemään hirveästi mitään, Russia Comrade ei toiminut vissiinkään. Kävin muistaakseni, tässä saa alushousut tähtä stattariiksi, mutta eihän se ei onnistunut. Ja ne, jotka siis ei muuten mahdollisesti tiedä kautta muista, niin me olemme kaikki, siis siinä ollaan niinku serkuksia. Että alushousut Jelobeli kaksikko on veljeksiä. Ja tattariksi just ampuu mua. Ja alushousut Jelobeli on sitten veljeksiä. Ne on molemmat minun serkkuja. Tattariksi on pikkuserkku, mutta serkuksi sitä puhutellaan. Eikä me ole sitä niitä ampuja. Mutta niin, siinä on tämmönen hyvin monimutkainen kolmioskudraama. Paitsi meitä on neljä meneillään, mutta en uskalla mennä tästä kulman ohi, koska mä tiedän, että siellä on Mr. Tattariksi odottamassa sen 152 millisen pusutykkinsä kanssa, ja siinähän se on. Apua. No. Au. Tilanne on 6-5. Tää on ihan voitettavissa oleva tilanne. Oliskin. Koska
Mitä tää Scorpion tekee ja miksi? Miksi? Vaikka tuo on Pantherin pohja periaatteessa, niin siitä puuttuu se massa ja panssari. Miksi? Ei... No, 60. Tää voidaan hävitä vielä. Ja miksi Yellowbelly on muuten elossa vielä? No, magic happens näköjään. 6-12. Tänne tää ihan todellakin lupaavalta. Tästä tuli niinku... Tästä tulee turpiin turhasta. Tää on niinku kaunistella. Ja... Ja... Siis... No, ei se mitään siis niinku... Okei, periaatteessa... Tattari, se aiheutti mulle vähän se ikävän just, että se kävi mut niittaamassa, kävi tekemässä sen shutdownin siinä. Mut se teki siinä mielessä tässä ihan hyvin, koska mulla oli aika hyvä tulos ollut jo tähän mennessä. Vaikka sitä ei varmaan hirveen helpolla usko. Ja tota... koska mä en ollut enää siellä vahvassa asemassa, niin tota... Se poisti tietenkin meiltä... Sanotaan aika arvokkaan vaunun sitä poikkeen, koska mä olisin pystynyt, mulla on kohtuu kova tornin päässä kuitenkin, mä olisin pystynyt ihan hyvin käyttämään sitä hyödykseen ja... Ja tota, no, tässä... No. Joo. Tää erä menee tattariiksi Yellowbelly kombolle, mutta mennäänpä kattoo vielä yksi kappale. Myös tässä matissa meillä siis kolahti tosiaan. Bingo! Siellä ne on jälleen kerran tattariiksi Furissa, Sherman Fury ja Yellowbelly ja Panzer 4:ssa, alushost SU-100:ssa ja minä Skoda T40:ssä. Äskönen erä tosiaan meni Yellowbelly Tattarikeksille ja itse asiassa nyt kun mietin, niin yhteensä taitaa olla näitä niin sanottuja, mitenkin se nyt sanoisi, sukulaisbeatdowneja, mitä näitä on ollut keskenään, niin tota, enemmän vuotta on tainnut mennä Tattarikeksi Yellowbelly jengille. Tota, en ampunut tuota Black Princea ihan tota, sattuneesta syystä, mut olisi spotattu saman tien, jos olisin ampunut. Joten en edes yritä ampua sitä tästä, mutta kun nyt sitten vasta, kun tiesin, että olin sen puskan takana sitten, että mua ei pysty spottaamaan, vaikka mä ampusin. Yritän hiitilläkin, mutta eihän se tuu sitä paskaa kummemmaksi. Ja T50 kyllä spottas mut siitä todellakin, joten on korkea aika lähteä poikkeutusta. Tää on Encounter Siegfried Line. Ja tiedänsikö matsi. Elikkä, no niin. Mulla on pikkusen pingiongelmia oli näiden matsien aikana, mitä tässä lähtis. Niin kyllä, näiden matsien kahden viimeisen matsin, mitä näette, niin nää on samasta pelisessiosta. Mutta ongelmat ilmeni tällä välillä, mutta tota, pingi aiheutti todennäköisesti ton missauksen, se pääsi sen T50 missä tuli, mutta ei ollut niin hirveän vakava, mä kohtalaisin hyvin siihen totuun. Kyllä. Vaikka ero ei mikään merkittävä, minkä se aiheuttaa, mutta hei, se kaikki vaikuttaa. Mutta vielä ei oo kohdattu, ne on kyllä tullut spotatuksi jo, ainakin tuo Tartarkiksi. Joten siinä ei mitään. Hän on siellä kaupungissa, mutta se ei ole meidän ongelma tällä hetkellä. Ja hei, voitais ottaa about minimirolli, minkä pystyy saamaan tällä tykillä. Ja tuo S-64 on just semmonen vaunu, että no, en pysty paljon mennä kiertelemään sitä, koska se on niin ketterä itse. Taas alhainen rolli. Ai.
alhainen runi. Kolme peräkkäin. Hetkinen, eka nostaa 75, joka oli about 50 minimirolli. No ei olisi kuollut, vaikka olisi kaikki ollut keskimääräisiä, mutta sillä olisi melkein 100 HP:ta vähemmän kuin mitä nyt. Tai hei, RNG. Magics. Ja tota, no, ei se mitään. Keskitytään olennaiseen. Jop. Ja tota, no. Tämä alkaa edetä hyvin. Vastapuolen jengi on ahdistanut käytännössä vaan tonne kaupunkiin, eli meillä on paljon enemmän kontrollia. Tää on Encounter ensinnäkin. Encounterissa käppäys kestää huomattavasti kauemmin kuin mitä normimuotopelissä, ja hei! Nyt näkyy tuttu nimi. Hello! Se oli ihan mukava rulli. Sekin oli ihan mukava rulli. No niin, kaksi high rollia, jos saatu oikein vähän kompensoimassa sitä edellistä, ja sekin oli vielä hairoppi. Mutta hei, Tartarkeksi on nyt vähän kyllä kusessa. Kerkis antaa mulle läksiäispusun, mutta ei se mitään. Yksi serkku down. Tilanne on 96. Ja antaa sinun kai. Tai muun osuman. No, en oikeastaan, sitä en välttäminen oli aika. Tota, taas yksi vähemmän vihollisia. Ja käppäjä on Crusader. Ja nyt se on ihan täysin toivotonta sen käppäysyritys. Otan poikapoloista vielä vähän se. Yellow Belly on siellä. Alas jäi. Hetkinen, sehän tähtää tänne. Au. Okei, okay. Yellow Bellillä on 88 tykki, elikkä seuraava osuma. No todennäköisemmin vansottaa mut kun ei. Ja mä en pidä siitä ajatuksesta, että mä vansotti. Ja Bertti lähti limohkaan. Ei tule. Hyvä. Crusader yrittää vieläkin kävellä. Mä en siis sinne mitään järkeä. Kyllä se vielä tajunnut, että niinku hei, käppäminen ei oikein onnistu. Ja Alushost jätti KV2 yhdelle HP:lle, koska siellä on Yellow Belly. Hetkinen, mistäs? Mut se ei katso tänne päin. Joten annetaan sille nappi kankkuun. Ja toinenkin nappi kankkuun. Nyt mulle ja Alushostilla muuten on jo Brothersin Arms niin kauan kuin vaan toinen selviää hengissä, niin me saadaan se. Sieltä tulee Alushost SQ-100:sella. Ja ampu ohi. Ja rämmäs ohi. Mutta lyijy on verta tiheämpää, Alushost niittää Yellow Bellyn. Mennään katsomaan tämän matsin lopputulos. Ja niiden kaikkien muidenkin. Ensimmäinen matsi T3-1 kenttä Paris. Voitto. Ykkösluokan Master Park. Ei ollut oikeastaan mitenkään ihmeellinen tulos. 1554 damakee. 4 tappoa, 1050 base XP, tierkasi matsi, mutta vastapuolen tiimi oli kyllä aika lailla surkee. 1298 avustettua vahinkoa vielä siihen päälle, ja siinä ei paljon ollut merkitystä tällä Tattariksin hurjalla tarkkuudella ja hyvällä läpäisyllä siinä, koska jos ei osu, niin ei osu, ja minä osuin, ja se ei. Mutta kokonaisuudessa on vastapuolen tiimi epäonnistui kyllä aika surkeasti. Sitten se seuraava, missä myönnettiin eräpallo tonne Tattar Yellow tiimille. Minä sain kolmannen luokan Master Parkin ja Patrol Dutyn. Se oli häviö. 736 damagea. Minkä takia mä oon toiseksi korkeammalla XP:ssä? No, 3151 avustettua vahinkoa. Ja siellä oli jo merkittävämpi rooli sitten näillä kahdella tiersiska TD:llä Yellow Belly. Tattari keksi siellä, kumpikin vetivät yli tonnin damagea, plus että Yellow Belly otti pirullisen määrän avustettua vahinkoa ja Tattari keksi pikkusen vähemmän. Mutta joo, se myönnettäköön heille.
Ja tässä viimeisessä matsissa Ace Tankers Koodalle, Brothersin Arms ja Haikaliber. Se oli huomattavasti kovempi matsi sitten meikäläisenkin osalta, ja siinäkään ei vastapuolen tiimi kyllä hirveän hyvin onnistunut. Ei sillä, etteikö täällä yritystä olisi ollut siinä, mutta sanotaan vastapuolen top tierit lukuun ottamatta Black Princea, niin ei kyllä hirveän hyvin onnistunut siltä suusta, koska ei nelonen nolla ja Tiger ei kyllä paljon paremmin. Mutta 2931 damage, 3 tappoa 1401 base XP, alushousut siellä päälle tonnilla ja neljällä tapolla, not even kill steal. Vähän ei tehnyt edes avustettua vahinkoa, ja itse tein 1089. Ja koska se oli premium-vaunu tietenkin, niin jäätiin vielä mukavasti plussalle huolimatta yhdestä likaisesta hiitistä, minkä ammuin. Elikkä näin me toimitaan, jos me neljä pelataan yhtä aikaa vottia ja halutaan pelata keskenämme, niin niin me mennään yhtä aikaa jonoon ja BAM! Se, että pärjätäänkö me samaan matsiin, niin ei ole tietenkään taattua, mutta tälleen me saadaan pelattua keskenämme. Ja tietenkin tässä pitää ottaa huomioon se, että minä olen huomattavasti kokeneempi pelaaja kuin nämä rakkaat sukulaispoikani. Mutta tämmöisessä silloin kun 15 vastaan 15, niin sillä ei kauheasti ole yleensä merkitystä, mutta kun se tietenkin useammin korostuu tämmöisenä, tai tämän tapaisena, tai tämän tyyppisenä, tai jopa tämän tyyppisenä, että mulla on yleensä pikkusen parempi tulos, koska minä osaan asettaa itteni pikkusen parempiin sijainteihin ihan sen oman kokemuksen puolesta. Mutta toisaalta sitten alushousut ei ole ihan niin kokenut. Alushousut on meistä ehkä yksi kokemattomimpia, jos ei Yellow-veli ihan mene sinne kokemattomimman puoleen. Mutta kuitenkin siinä mielessä kohtuubalanssissa ainakin on niin kuin sen suhteen, jos olisi niin kuin 2v2 pelkästään. Elikkä ei ole ihan niin kuin silleen törky epäreilu. Mutta hei, tässä meillä on tämä Friend Versus. Ja me nähdään ensi kerralla.